Olemme Kokkolan komealla keskuskentällä tekemässä vieraspeliennakkoa ja vieressä on Jarkko Hurme. Jarkko, olet tosiaan pelannut monissa maissa ja kun pelasit Norjassa, joukkueesi oli Odd. Minkälainen maa Norja on jalkapalloilijalle? No Norjahan yleisestikin tosi, tai norjalaiset on yleisestikin tosi urheilullista kansaa ja jalkapallo siellä suurimpana lajina niin oli tosi seurattu ja hyvä tasoinen liiga siellä kyllä, missä mä pelasin. Minkä verran siellä ihan näin mielenkiinnosta niin keskimäärin kävi teidän kotiotteluita seuraamassa, muistatko? Kyllähän mä muistan. Tietenkin se riippuu vähän pelistä, että mitä isompi seura oli vastassa, sitä enemmän, mutta ei se ikinä tyhjillään ollut, että kyllä se kapasiteetti taisi olla noin 7000 ja kyllä siellä se 4-5000 oli suurimmassa osassa pelejä. Hyviä määriä. Alkukaudesta oli hieman loukkaantumisia. Onko kaikki nyt miehellä kunnossa? Kaikki on ollut nyt sen kesäkuisen takareisivamman jälkeen, niin kaikki on ollut ihan tip-top, että elämäni kunnossa tällä hetkellä. Juuri näin. Huomenna on SJK Akatemia vastassa iltapelissä ja tuttu areena miehelle. Mitä mietteitä vastustajasta ja ootko seurannut entisen seurasi Akatemian menoa? Totta kai sitä tulee jonkun verran seurattua, että nyt varsinkin pari viime kotipeliä Akatemialla on ollut niin kuin tulosten valossa hyviä, kovia joukkoita vastaan, saanut pisteet sieltä raavittua, että hyvä kuntoinen kotijoukko ainakin tulee vastaan sieltä, että kyllä siinä saataisiin 95 minuuttia hikihatussa painaa, että lähdetään pisteiden kanssa sieltä kotiin. Mitä mieltä SJK:sta noin muuten, mitkä on niiden vahvuudet? No heillä on kuitenkin tuo vähän semmoinen pelaajahautomo tuo Akatemia ykkösjoukko, että silmällä pitää, että siellä varmasti tulee nälkäisiä nuoria jätkiä, jotka yrittää todistaa, että heillä olisi paikka siinä ykkösjoukkuessa, niin mä veikkaan, että sieltä tulee innokas ja energinen ryhmä nuoria jätkiä vastaan. Onko jonkunlaisia heikkouksia? No, niitähän löytyy tietenkin kaikilta, mutta jos joku SJK:sta sattuu katsomaan tätä, niin ei paljasteta vielä niitä. Okei, kiitoksia Jarkko. Kiitos. Olemme Kokkolan komealla keskuskentällä tekemässä vieraspeliennakkoa ja Niko Kalliokoski vieressä seisoo. Tuplapeliviikko edessä ja ajatusta vähän keskustella sun kanssa Jaro-pelistä, niin minkälaista peliä mies odottaa? Jaro-peli, joo. Se on tossa sitten viikonloppuna ehkä enemmän ajankohtainen, että tosiaan niin nyt vielä näin valmennuksellisesta puolelta niin kaikki tuo fokus ja tuo on tuossa huomisen pelissä, että SJK vaikka nyt on sarjataulussa missä on, niin on pelannut edellisillä kierroksilla hyviä otteluita kotikentällä Oulua ja Vepsua vastaan ja ottanut pisteitä, että kaikki pääpaino on nyt siinä, mutta tietysti kun Jaro-peli siellä oven takana ja kolkuttaa, niin onhan se semmoinen periaatteessa yksi kauan kliimaksi siinä, että kyllähän sitä varmaan jo monet pelaajat miettii sillä taustalla, mutta kyllä me ollaan pyritty nyt kaikki ajatukset siirtää silti tähän keskiviikko-otteluun, joka pelataan ekaan ja sitten sen jälkeen parsitaan miehistö kasaan ja lähdetään haastamaan Jaro. Joo, juuri näin. Mun on pakko tästä Jaro-pelistä kuitenkin sulta kysellä, niin jossakin vaiheessa Jaron puolustusta on kritisoitu, sitten toki taas hyökkäystä on kovastikin kehuttu. Niin minkälainen ajatusmalli sulla siihen on, että isketäänkö rankasti syvälle sitten? No ei tässä viitti vielä paljastaa. Tietysti jos on yksi peli välissä, niin sekin vähän vaikuttaa siihen, että mikä meidän energiataso pelaajilla on ton keskiviikon pelin jälkeen ja ketä pelaajia on käytettävissä ja minkälaisella muodostelmalla lähdetään sinne ja millä pelisuunnitelmalla. Et kaikki on vielä aika auki siihen, miten. Ja itse asiassa Jarokin pelaa vielä yhden ison dermyn tuossa välissä. Et sitä kautta niin myös se Jaro, mikä sieltä sunnuntaan tulee vastaan, niin saattaa muuttua tuossa keskiviikon jälkeen. Et vähän sinänsä niin taktisessa mielessä vaikea sanoa tässä vaiheessa. Pitää katsoa vielä se Jaro-vepsu ja sitten meidän oma peli tässä. Ja sitten sen pohjalta tehdä se pelisuunnitelma siihen, mutta sen tiedän, että tunnetta siinä pelissä tulee varmasti olemaan. Ja se on semmoinen asia, jonka voi tässä vaiheessa luvata. No pari sanaa sitten tuohon SJK-peliin, mikä tulee vastaan jo huomenna. No joo, SJK, niin kuin tuossa äsken jo muutamalla sanan sanoinkin, niin pelannut paremmin, kun tulokset antaa osoittaa. Et siellä on se yhtenäinen ryhmä ja tuntuu, että nytkin sieltä on vähän vähemmän ollut vaihtuvuutta siinä kokoonpanossa. Että SJK-edustus on tietyt pelaat lukinut sinne Veikkausliigajoukkueeseen, niin ehkä se on rauhoittanut myös heidän toimintaa, että siellä on semmoinen
se on paljon tasapainoisempaa ja siellä on myös tullut onnistumisia. Strengi on kärjessä tehnyt kuitenkin tuohon pistemäärään nähden niin aika kiitettävän määrän maaleja ja on vaarallinen pelaaja. Ja sitten ne on saanut myös muilla osa-alueilla peliä kuntoon ja sitä kautta pystynyt aiheuttaa jokaiselle joukkueelle tässä sarjassa harmaita hiuksia ja suurimmalta osalta jopa pystynyt nipistämään tasureita. Ja et erittäin vaarallinen joukkue, varsinkin kotikentällä osaavat pelata. Et kyllä kaikki fokus pitää laittaa siihen ja asenteen pitää olla kunnossa ja takki tiukasti kiinni ja raaka työmäärä, niin sillä sieltä on mahdollista ottaa se 3 pistettä. Ykkösen kärki meni melkoisen kimurantiksi ja 3 joukkuetta 34 pisteessä. Mikäs on Niko Kalliokosken villi veikkaus, mikä joukkue nousee suoraan? No, jos katsoo otteluohjelman perusteella, niin mä sanoin sitä AC Oulu, koska ne ei pelaa enää meitä vastaan tällä kaudella. Mut sitten taas jos katsoo tuota niin rehellisesti viimeaikaista pelaamista, tehokkuutta sekä puolustus- että hyökkäyspelissä ja sitä kautta, että millä mallilla peli on, niin joutuu kyllä heittämään sen tuonne vähän kauemmaksi. Että taitaa olla tuo vihreä-valkoraitainen joukkue tuolta Kotkan suunnalta, jonka jos pitäisi veikata, mutta en veikkaa ketään, mutta sille laittaisin siinä tapauksessa rahat. Asia selvä. Ykkönen jatkuu siis vihreän osalta huomenna keskiviikkona ottelulla SJK Akatemia kello 18.30 ja lisää seuraa heti sunnuntaina Pietarsaaressa FF Jaro KPV kello 16 alkaen. Ottelun voi seurata vihreiden virallisessa vieraspelikatsomossa West Coastissa tai Elisa-palvelusta.